takaisin Simon Bärille Ruotsille. Miko Salo tulee vastaan. Nyt on sitten Ruotsilla avausmaalin paikka ja siinä on myös avausmaali. Gustav Fritzell maalin tekee. 9.39 pelattu ottelu avauserä. Siinä Suome vähän jollain tavalla pehmeästi pelasi ja Ruotsi ei jätä tätä tilaisuutta käyttämättä. Pitää pyöritystä 3 sekunnissa kiistapallotilanteen jälkeen aikaiseksi edes länsinaapuri saa. Juhan Samuelsson, Sami Juhansson aloitukseen vastakkain. Samuelsson aloituksen kaivaa ja pallo on häkissä. Uskomatonta, vaikka tässä ehdin jo sanoa, että ei missään nimessä Ruotsi enää pysty pyöritystä aikaan saamaan. Nyt Pylsy yrittää siinä sitten vähän tuollaista Juhan Samuelsson tyyppistä kikkaa. Todella kova laukaus, siinä iskee Weidman, mutta ei hyväksytä tätä maalia. Aika lailla rajoilla oli, oliko Weidmanin mailla siinä korkeana, mutta joka tapauksessa peli on jo jälleen käynnissä tuota maalia. Sitä ei hyväksytä. Ja nyt on pallo sitten häkissä, se on Ruotsin häkissä, Joonas Pylsy maalin tekijänä. 2.17 pelattu ottelu toista erä jälleen. Ties kuinka monetta kertaa tänä viikonloppuna osoitus siitä, kuinka nopeasti salibändissä tilanteet muuttuvat. Ruotsin maali hylätään, eikä mene montaa sekuntia, kun Joonas sitten Sieppi kyllä aikamoisella heijarilla ja samantien käynnistyy sitten Ruotsin vastahyökkäys. Weidman ja Weidman pistää pallo häkkiin. Ei voi Santtu Strandberg mitään. Weidman vie Ruotsin tässä kohtaa 3-1 johtoon, kun 15-19 on pelattu ottelun toista erää. Malmgren odottaa siinä keskellä Hedlund. Antaakin Malmgrenille, nyt on Malmgrenilla tilaa edetä. Hedlundilla on laukaus, paikka ja pallo on repussa. Ei voi mitään. Kasper Hedlund näyttää erinomaisen laukauksensa. Ja se johtaa siihen, että Ruotsi menee 4-1 johtoon. 38-40. Kotilainen, ei ole kotilaisilla tilaa. Lehkosuo Pylsy ja pallo on repussa. 9-0-4, Suomen toinen maali. Ja Joonas Pylsy jälleen tekijänä. Joonas Pylsylle toinen maali tähän otteluun. Ja se on hänelle maajoukkueuran 30. Malmgren jo toisessa siivessä. Nilsson lähtee kuitenkin omaa ratkaisua yrittämään nopeasti pelata palloja. Ja jälleen se on häkissä. Justus Kainulainen maali tekijänä. Joni Arttu Sieppi syöttää. Suomi on tullut maalin päähän. 10-16 pelattu kolmatta erä. Nätisti rakennettu tilanne. Ja Justus Kainulaisen laukaus tekee tuhojaan. Aika on reilusti. Sitä on 7.5 minuuttia suurin piirtein. Mitään kiirettä Suomella ei tässä ole. Ruotsi pyrkii nyt tietysti tuota hyvää vaihetta. Suomen vaihetta katkaisemaan. Ja nyt Ruotsin johdon lisää sitten kahteen maaliin. Jälleen Juhan Samuelsson, joka on täysin unohdettu sinne maalin edustalle.